No niin, moro moro, eli tässä on jo nyt 13. Tämä on meidän ensimmäinen video täällä VFXn kanavalla ja tämmöistä tästä rupeaa tulee tänne enemmänkin ja tota, ää, tänne tulee muutakin kuin GFX ja VFX liittyvää ei tule pelkkiä tutoriaaleja, tulee myös ihan peruskommentaaria, tulee kaikkea tähän liittyvää, tulee edittejä, no ne nyt kuuluukin tähän FX-puoleen, mutta sitten tulee myös semmoista, että jos me editoidaan jollekin, niin kun on tulossa yksi, editoidaan ja kuvataan ja editoidaan yhdelle Euroopan mestarille street-tanssissa, niin tehdään promovideo, niin se tulee tälle kanavalle. Eli kaikki mitä minä ja Alexi Film tehdään yhteistyönä ja muutenkin, niin tulee tänne kanavalle. Ja totta kai pidetään myös omat kanavat sitten aktiivisina. Eli nytten tässä ekassa mä näytän teille, miten tehdään tämmöinen, niin kuin näette tässä on nytten Six Supremeen jäsenen skillin banneri, minkä mä oon tehnyt. Ja tässä näkyy nää, että millä tavalla tää on niinku lohkeillut palasina tää skill-teksti. Ja nyt mä näytän teille sitten, miten tommonen tehdään. Eli sen voi tehdä mihin vaan. Nyt tekana vaikka näytän tällä kuutiolla. Tässä näin nopeasti. Sen jälkeen tekstillä, eli tää pitää ladata tää plugini Trausi. Lukee siellä deskissä, että mistä sen saa. Siellä pitäisi olla linkki ainakin, jos mä löydän jonkun hyvän linkin, niin laitan. Ja kun tää on tehty, tuolla on tällainen punainen ruksi. Ja se pistetään vihreäksi. Effector. Mograph Effector. Ja täältä valitaan random. Ja voila. Mutta mä näytän nyt sitten vähän vielä perusteellisemmin, että miten tuo tehdään. Eli nyt tuli tällainen tällainen perus paska. Mutta eli teksti valitaan. Tekstin fontilla siihen ulkoasulla ei mitään väliä, mutta nämä mä sitten opetan myöhemmin teille, miten nämä kaikki jutut tehdään. Eli jos vaikka laitetaan tohon noin tää noin. Sitten valitaan fontti, joku tyylikäs fontti, minkä haluaa, ja mä laitan nyt tän tähän. Ja eli jos te haluatte jonkin sortin väriä tähän, niin ne pitää valita nyt ennen tätä. Ennen kuin te olette tehnyt tän Trausi-efektin, koska niitä ei saa jälkeenpäin tehtyä niin helposti. Eli on tän näköinen tulossa ihan tyylikäs teksti. Ja nyt sitten valitaan tää, ja niin kuin äskenkin, plugins, Trausi. Ja nyt sitten ottakaa huomioon pieces. Eli jos on useita palasia tässä yhdessä objektissa, eli tässä näin on nyt 4 kirjainta, eli 4 osaa, niin nämä pieces, jos valitaan vaikka 8 ja painetaan break now, se tekee jokaiseen osaan 8 irrausta palasta, ja se tekee ne randomilla, ja random seed tarkoittaa sitä, että kuinka randomisti se valitsee ne palaset, eli mitä isompi, niin sitä randomimpia palasia tulee. Ja nää nyt, niitä ei tarvitse puhua vielä mitään eikä näistä, mutta eikä mistään tästä varonoista, mutta nyt sitten on tehty tää Trausi-homma, eli nyt ei enää Trausia tarvita. Täällä on nyt sitten kaikki osat kiinni toisissaan vielä. Niin kuin jo aikaisemmin sanoin, nämä punaiset raukset vedetään vihreäksi painamalla niitä. Tulee noita merkkejä, että ne on valmiita.
Mä oikein selitän. Mograph, Effector, Random. Näin. Ja niin kuin näette, sisäosat on ihan niiden värisiä, mitä ulkoasu. Eli niitä saa sitten muuteltua täältä näin, eli se on toi tossa. Ja mulla ei nyt hajuakaan, että mikä palanen tää on. Voisin valita jonkun tosta tuplaveestä, mikä näkyy hyvin. Tämä. Valitaan se. Eli nyt te näette tossa kohtaa, että se on harmaa, vaikka se kuvittelitte aluksi, että se olisi tää lila. Ja jos te haluatte sen saman väriseksi, niin vedetään sinne tohon noin. Eli näihin kaikkiin. Mutta mä pidän sen nyt ton värisenä. Koska se on se alkuperäinen. Eli nyt sitten meillä on Effectorista tää random. Tätä säätelemällä strengthia säätämällä saadaan tää, että kuinka paljon se on räjähtänyt niin sanotusti. Ja random mode. Random, Gaussian, Noise, Turbulence, Sorted. Kaikki on eri tyyliä, millä tavalla se on halkeilu. Sorted vetää ne silleen niin kuin lajitellusti, tyylikkäästi. Turbulence vetää vähän aaltomaisesti. Sitten Noise on vähän tällainen räväkkäämpi, mutta ei niin iso. Mutta se vetää nämä niin kuin vastakkain nämä osat. Gaussiani on melkein sama asia kuin randomi, mutta tää vetää niin kuin keskeltä alas. Alhaalla oleva pysyy paikoillaan ja ylhäällä oleva nousee. Tällainen niin kuin jännästi. Ja randomi sitten on randomi. Mutta mä valitsen nyt varmaankin turbulensen. En valitsikaan kun noisen. Ja se on siinä. Sitten renderöidään ja katsotaan miltä se näyttää. Ihan hyvältä vaikuttaisi. Suhteellisen hyvältä. Näin ollaan tehty halkeileva teksti. Sitten aina mitä tehdään on mennään tekemään render settingsiin. Muistakaa laittaa PNG ja ei interlacedia. Ja sitten tästä näin vaan painetaan. Tossa on vanha VFXn teksti, jos ei ollut tätä efektiä. Eli kiitos kun katsoitte ja voitte nyt sitten laittaa, että mitä haluatte tietää, miten tehdään mitäkin näissä Cinemalla, Premierellä, After Effectillä, Photoshopilla. Me tehdään parhaamme mukaan, jos emme osaa, niin sitten keksimme jotain, vaikka linkataan, että mistä löytyy ja opetellaan sitten itsekin. Eli kommentoikaa, tilatkaa ensinnäkin, tykätkää ja ennen kaikkea muistakaa pyytää, jos haluatte jotain jonkin sortin tiettyä. Eli jos ei tule mitään, niin sitten me pistetään tutorialeja siitä, mikä tuntuu, että kannattaa laittaa. Eli sitten tilatkaa, painakaa sieltä subscribe tai tilaa, kummankielisellä YouTube käytättekään. Eli tässä oli Teollisuus 13 ja tää oli nyt sitten ensimmäinen tutoriali VFXn kanavalla ja kiitos kun katsoitte. Moro!